Kappas. Sinnepä on tullut yön aikana lunta. Pitäisinköhän minun mennä sosiaaliseen mediaan kertomaan siitä? Sepä olisi varmaan todella hienoa. Kukaan muu ei ole varmaan huomannut asiasta. Joten taidaanpa mennä kirjoittamaan. Tai sitten en. Koska sehän on ihan perseestä. Minkä takia pitäisi kirjoittaa, että lunta on tullut? Kun sen näkee itsekin ikkunasta varmaan jokainen. Vai näkeekö sittenkään? No, menemme käymään vielä ulkona. Runde, tässä vaiheessa poikki. Tosiaan, tää lumipaskaa tuli eilen yöllä ja illalla. Siinä joskus 8 aikaa. Muualla vissiin sitä on tullut aikaisemmin. On tää ihan mukavaa, että lunta on tullut. Mutta tästä saa sitten kärsiä taas sen. Ja pakkasesta kärsiä, tietkä joku kissa tai joku on muuten mennyt tosta. Niin. Saat kärsiä taas sen. Ainakin sen 4 kuukautta, ellei 3. 4 kuukautta, 3-4 kuukautta tästä lumesta. Eiköhän tääkin sula varmaan pois, mutta... Niin. No, ainakin lapset tykkää pääsee tonne mäkeen ja näin poispäin. Kyllä. Ja aikuiset pääsee hiihtämään. No miksei lapsetkin tietysti. Tulee kaikkea kilpailua sun muuta. Mut joo, se siitä. Mä tiedän, että monia muita, myös minua ärsyttää se, kun porukka pistää oikeesti sinne internettiin. Tai oikeastaan sosiaalisen median. Katso, lunta! Ihan kun sitä ei tulisi joka vuosi. Joka vitun vuosi täällä Suomessa. Plus sitten muualla. Mun mielestä olisi ihmeellisempää, jos vaikka tulisi akkoja taivaalta. Tai niin kuin esimerkiksi vaikka tulipalloja. Se olisi siistiä. Joku pistää internettiin, että katsokaa, tulee tulipalloja taivaalta. Silloin olisi maailmanloppu varmaan, mutta no, minkäs teet? Maailman loppu. Ei tää talvi sinänsä niin hirveitä aikaa oo. Pakkanen on vaan niin perseestä. Joo. Mitä mä tässä taas valitan? Lumi tulee tappaa. No en sentään. Niin, piti vielä heittää nää loppujutut tähän. Mutta eniten mikä harmittaa tässä talvessa on se, että on niin hiton pimeetä. Oikeesti. Muutahan, no pakkanenkin on aika vitsimäistä, mutta kuitenkin. Mut päivän kysymys tulee tässä. Pidättekö te talvesta? Mitä te teette talvella? Käyttekö te laskettelemassa? Meikäläinen kun ei lasketa, laskettele. Eikä hiihde. Eikä luistele. Niin mitä te teette talvella? Oletteko te sisällä takkatulen vieressä, kaakao vieressä siinä ja... Joo. Mut joo, teitä on nykyään 338. Kiitoksia teille kaikille tilaajille. Mut joo, tää oli tässä näin. Jes. Mut jos tykkäsit videosta, tykkää. Jos tykkäät mun kanavasta, tilaa tää kanava. Ja jos haluat kommentoida jotain, niin kommentoi. Tää oli tässä. Nähdään taas seuraavien videoiden merkeissä. Se on moro.